Nyt haluan selvittää, mitkä ovat ne 5 halvinta ja 5 kalleinta kirjaa. Ja aloitan tästä yhtä kuin ja haluan funktion pieni. Ja kirjoitan tämän käsin, eli tästä valitsen alueen ja puolipiste. Ja seuraavaksi täytän mikä järjestyksessä. Eli pienin on 1, eli tämä ykkönen on solussa F2. Enterillä lopetan ja sain tulokseksi 13. Eli tässä listassa 13 euron hintainen kirja on halvin. Vedän alaspäin ja se tietenkin ottaa nämä numerot tästä ja saan listan näistä 5 halvimmasta. Ja kallein etsin siis suurinta arvoa ja alue oli tietenkin tämä puolipiste ja tämä ykkönen on nyt solussa H2 ja enter. Kallein on siis 42 ja 2 seuraavaa ovat hinnaltaan 40 ja 38.